Hei, olen Minna Kantanen Kansalliskirjaston yhteentoimivuuspalveluista. Tässä koulutusvideossa kerron uudistuneen RDA-metatietoteoksesta ja tietojen provenienssista. Aluksi esittelen metatietoteoksen kuvailuun ja tietojen provenienssiin liittyviä uusia käsitteitä. Kerron siitä, mikä on uutta uudistuneessa RDA:ssa ja mikä on muuttunut original toolkitin verrattuna. Käsittelen myös suomalaisia linjauksia. DIOissa käytetty lyhenne SL tarkoittaa suomalaista linjausta. Metatietoteos, metadata work, on metatietokokonaisuudesta tai yhdestä tai useammasta metatietomerkinnöstä muodostuva teos, jonka tekijänä on kuvailija. Metatietokokonaisuus, metadata description set, tarkoittaa metatietomerkintöjen joukkoa, esimerkiksi tietuetta, joka koostuu sekä kuvailevasta että hallinnollisesta metatiedosta. Metatietomerkintö, metadata statement, on metatietokokonaisuuden osa, joka sisältää elementtiin kuuluvaa tietoa, esimerkiksi tietuen kenttä. Tietojen provenienssi sisältää tietoja elementtiin tai elementtijoukkoon merkityistä metatiedoista. Näiden tietojen avulla voidaan arvioida metatietojen kontekstia ja laatua. Tietojen provenienssi voidaan merkitä kuvailun mille tahansa hienojakoisuuden tasolle rajaamalla kuvailu sopivaan metatietoteoksen osaan. Tietoa metatiedosta, eli hallinnollista metatietoa, on tallennettu tietoisiin jo ennen RDA:ta. Hallinnollinen metatieto kertoo siitä, miten kuvailu on toteutettu. Esimerkiksi kuvailijan tallentajatunnus Mark-tietueessa kertoo, kuka on tehnyt tietueen, ja kuvailijan lisäämä huomautus tiedon lähteestä on myös hallinnollista metatietoa. Uudistuneessa RDA:ssa metatietojen kuvailua kutsutaan tietojen provenienssiksi. Ohjeita merkitsemiseen löytyy uudistuneen RDA:n ohjeistusosion kohdasta tietojen provenienssi. Tässä terminologiaa selventävä kuva, joka on lainattu Marja-Liisa Seppälän uudistunutta RDA:ta esittelevästä koulutusvideosta RDA-terminologia. Metatietoteos on kuvailijan luoma teos, esimerkiksi koko tietue, joka sisältää sekä kuvailevien että hallinnollisten metatietojen elementtejä, mutta myös yksittäinen metatietomerkintö tai useammasta metatietomerkinnöstä koostuva metatietokokonaisuus on metatietoteos, jolle tietojen provenienssi voidaan merkitä. Tietojen provenienssin elementeistä seuraavaksi. Tietojen provenienssiin kuuluu esimerkiksi metatietojen lähteen ja metatietoja koskevan huomautuksen merkitseminen tai metatiedot merkitsevän ja julkaisevan toimijan merkitseminen. Myös kuvailun kielen ja kirjoitusjärjestelmän merkitseminen ja metatiedoissa käytetyn sisältö- ja jäljentämisstandardin merkitseminen kuuluvat tietojen provenienssiin. Samoin kuin metatietojen soveltamisalan ja metatietojen voimassaolon ajanjakson ja metatietojen julkaisemisen ajanjakson merkitseminen. Tietojen provenienssin tallentamisesta. Joitakin uuden RDA-tietojen provenienssiin kuuluvia tietoja tallennetaan jo nykyisin MAC21-formaatissa eri kenttiin. Esimerkiksi bibliografisen formaatin kenttään 040 merkitään luetteloiva organisaatio, kuvailun kieli ja kuvailusäännöt. Huomautus kuvailun perustasta merkitään kenttään 588. Metatietoteosta koskevia huomautuksia merkitään myös yleiseen huomautuskenttään 500. Lisäksi MARC21-formaatissa on kenttä 883, metatiedon alkuperä. MARC21-auktoriteettitietojen formaatin kenttään 670 tallennetaan huomautustiedon lähteestä. MARC21-formaattiin on kesällä 2022 lisätty runsaasti uusia osakenttiä, joihin voidaan tallentaa kenttään merkityn tiedon provenienssi. Uudet merkintätavat otetaan käyttöön sitten, kun siirrytään käyttämään uudistunutta RDA-ohjeistusta. Bibframeissa tietojen provenienssin tallentamisessa käytetään luokkaa Admin Metadata ja sen alaluokkia Description Conventions, Generation Process
ja Description Authentication sekä Propertya Admin Metadata. Nämä kaikki voidaan liittää mihin tahansa kuvailun kohteeseen, kuten teos, instanssi, kappale ja niin edelleen. Seuraavaksi tiedon lähteistä uudistuneessa RDAssa. Tiedon lähde, source of information, on yleistermi kuvailutietojen lähteelle. Tiedon lähteet uudistuneessa RDAssa on jaettu kolmeen eri tyyppiin. Käytetty lähde, merkintälähde ja tietolähde. Käytetty lähde on manifestaatio, johon kuvailu tukeutuu. Merkintälähde on se manifestaation eli kuvaltavan aineiston kohta, josta tieto jäljennetään kuvailuun, esimerkiksi nimiösivu. Tietolähde on yleensä hakuteos tai tietokanta, josta valittu nimi tai muu nimityselementti on löydetty. Käytetty lähde eli source consulted on se manifestaatio, johon kuvailu tukeutuu. Se voi olla kuvaltavana oleva manifestaatio tai muu manifestaatio. Käytetty lähde on ei-toistettava teokseen liittyvä elementti, joka on pakollinen laajan tason kuvailussa. Tämän elementin tallentaminen on mahdollista tietojärjestelmässä, jossa teokset kuvaillaan erikseen. MARC-21-formaatissa käytetty lähde voidaan merkitä auktoriteettitietojen kenttään 670, mutta toistaiseksi Suomessa ei kuvailla teoksia erikseen. Merkintälähde eli recording source on manifestaation kohta, josta tieto jäljennetään kuvailuun. Uudistuneessa RDS on linjauksia siitä, mitä merkintälähteitä eri aineistossa käytetään ja eri merkintälähteiden tärkeysjärjestyksestä. Nämä linjaukset ovat pääosin samat kuin Original Toolkitissa, mutta terminologia on muuttunut. Suomalaisen linjauksen mukaan merkintälähde on pakollinen elementti kuvailussa vain seuraavissa aineistossa. Liikkuvaa kuvaa sisältävät aineistot, eli videotallenteet ja pelit, äänikirjat ja verkkoaineistot sekä sarjamaiset teokset silloin, kun merkintälähde ei ole nimisivu. Seuraavaksi merkintälähteeseen liittyviä tarkempia ohjeita. Kun metatietoteoksen lähde on kuvaltava manifestaatio ja manifestaatio koostuu yhdestä tai useammasta sivusta, lehdestä, arkista tai kortista, eli kuvaltava aineisto on painettu monografia, sarja-aineisto tai muu vastaava, niin silloin merkintälähteitä valitaan tässä järjestyksessä. Nimiösivu, nimiöarkki tai nimiökortti. Kannet tai irtopäällys, joka on julkaistu manifestaation kanssa. Selitetteksti, toimitustietolaatikko tai kolofoni. Tähän liittyy suomalaisia linjauksia. Ensinnäkin se, että noudatetaan pääsääntöisesti tätä vaihtoehtoa. Nimiösivun kääntöpuoli sekä nimiösivua välittömästi edeltävä ja seuraava sivu tulkitaan osaksi nimiösivua. Ensisijainen lähde on kuitenkin varsinainen nimiösivu. Jos sarjan nimekkeet esiintyvät manifestaatiossa eri tiedonlähteissä, voidaan esimerkiksi sarjan päänimekkeen ja alasarjan nimekkeen tiedonlähteen valinta tehdä toisessa järjestyksessä. Jos sarjan nimiösivu puuttuu, käytetään sarjan osan nimiösivua. Suomalaisen linjauksen mukaan merkintälähde merkitään rakenteistettuna kuvailuna merkitsemällä päänimekkeen merkintälähde. Käytettävät fraasit otetaan metatietosanastosta. Tässä esimerkkejä MARC-21-formaatin 588 kentästä. Nimekekannesta on tapaus, jossa monografian merkintälähde on nimiösivun sijaan kansi. Nimekealkuteksteistä on esimerkki videon tallenteen kuvailun tehtävästä merkinnästä silloin, kun elokuvan alkutekstit ovat merkintälähde. Metatietosanaston nykyiset fraasit tarkistetaan ennen uuden RDAn käyttöönottoa. RDA-elementti huomautus manifestaation identifioinnin perustana käytetystä numerosta, osasta tai iteraatiosta sisältää
moniosaisen monografian, sarja-aineiston tai päivittyvän aineiston merkintälähteen tietyissä tilanteissa. Verkkoaineistossa tämä elementti voi sisältää myös ajankohdan, jolloin manifestaatiota tarkasteltiin kuvailua varten. Tämä huomautus merkitään MARC21-formaatin kenttään 588. Tässä muutamia esimerkkejä. Kun kuvaltava manifestaatio ei ole metatietoteoksen tiedonlähteenä, valitaan seuraavia ulkoisia tiedonlähteitä tässä järjestyksessä. Ensimmäisenä käytettävä ulkoinen tiedonlähde on manifestaatiosta julkaistu kuvailu, jos sellainen löytyy. Seuraavaksi tiedonlähteeksi valitaan kotelo, jota ei ole julkaistu manifestaation kanssa, ja kolmantena vaihtoehtona on mikä tahansa saatavilla oleva lähde. Uudessa RDA:ssa on määritelty näiden manifestaation elementtien merkintälähde. Jos merkintälähde ei ole aineiston merkintälähteeksi nimetty, niin käytetään muuta tiedonlähdettä ja merkitään huomautus metatietojen lähteestä. Tämä koskee manifestaation nimekettä ja vastuullisuusmerkintöä, painosmerkintöä, julkaisu-, tuotanto-, valmistus- ja jakelumerkintöä, samoin kuin sarjamerkintöä ja manifestaatiomerkintöä. Tämä on vanhastaan tuttu asia kuvailijoille. Seuraavaksi esimerkki tästä. Esimerkkitapaus, jossa puuttuu painosmerkintö. Kun manifestaatiossa ei ole painosmerkintöä, mutta sen tiedetään sisältävän huomattavia muutoksia verrattuna muihin painoksiin, merkitään lisätty painosmerkintö ja osoitetaan, että tieto otetaan kuvaltavana olevan manifestaation ulkopuolisesta lähteestä. Käytännössä tämä on kuten ennenkin. Kerrotaan, jos tieto on otettu muusta kuin kuvailusäännöissä määrätystä tiedonlähteestä. Lopuksi muutamia huomioita. Tietojen provenienssi on uusi kuvailukokonaisuus, joka otetaan käyttöön sitten, kun siirrytään käyttämään uudistuneita RDA-kuvailuohjeita. Ohjeistus tulee vielä tarkentumaan ja ennen käyttöönottoa tarvitaan myös muutoksia ja lisäyksiä metatietosanastoon sekä käytännön sovellusohjeet kuvailijoille. Kun MARC21-formaattiin kesällä 2022 lisätyt uudet osakentät saadaan käyttöön, metatietoteoksen kuvailu ja tietojen provenienssin merkitseminen tietoesiin mahdollistuu ja konkretisoituu. Kaikki uudistuneen RDA-koulutusvideot ja koulutustilaisuuksien materiaalit löytyvät RDA-verkkosivujen alasivulta uudistuneen RDA-koulutukset. Koulutuksiin liittyvät kysymykset voitte lähettää kuvailusääntöpalvelun osoitteeseen kuvailusaannot-posti@helsinki.fi. Kiitos ja näkemisiin syksyn koulutuksissa.